Tervetuloa te... kun sinäkö se vaan olitkin? Mitenhän tuo on tuo hytty? Joo, nähellään tuo, että morjes. Presidentti tätä selvinpäin kestänyt, on hän aivan tillin toimi. Joo, presidentti! Olihan se presidentti! Mutta kun presidentti oli vielä puuseppä, niin vaimokin oli nuori. Niin se ammatti vanhentaa. Minä en ole ottanut mitään. Olihan Suomen ensimmäinen presidentti, jolla on housut ja lasta väärinpäin. Stop! Minä en ole ottanut mitään! Tähän hetkeen... Konstabeli Dan... Härvinen Dan... ...neuvottautuu... Tuossa on minun residentin vaimo! Kuulka seura, konstabeli! Minähän olen kuitenkin Tritsadantsi! Ei! Tässä kohdin... ...että... Olehan sentään Pritsitrentin vaimo on aika vanha. Presidentti. Kutsun saanko juhliin itsenäisyyspäivän linnan? Olehan sentään Pritsitrentti. Gagolan kaltaisesta vankilaitoksesta vaan. Bredrindin bennästä. En suikaan Kakolassa, vaan Trastitrantin linnassa. Olenhan se on Trastitrantti. Huomen asevallan prerra residentti. Kas näin ole residentti mä vaan. Tätä varten. Avustajani on vaan kuullu Herra Lauko Arni Metsä Puu. Tämä on niin mukavaa vaihtelua. Minä kun istun linnassa kaiket päivät. Olette juopuneena, mutta en hyväksy Konstabeli Dan Härvinen Dan neuvottautuu. Olenhan kuitenkin Konstabeli Bembe. Minä olen aito Suomen tasavallan presidentti.
olenhan itsekin vain ihminen, kuten näkyy. Bertha Strandin vaimo on aika vanha. Tähän kellon aikaan. Ja vastaan teidän turvallisuudestanne. Olenhan sentään presidentti. Minä olen presidentti. Presidentti. Ja niin on kova kuin kallio märkänä. Mikäs herra se sinä olet? Olenhan sentään Harro Tsutrada. Olenhan sentään Harro Tsutrada. Eläintarhasta karannut. Enää minä tuota tiennyt. Niin? Minä en ole ottanut mitään. Mihin se minun autokuskini nyt hävisi? Autokuskina me oli Kaletti Tenho. Ettele tästä, kulkea. Mutta eihän tuo herra edes näytä minulta. Kun kukkainen on kaunis, se kukkii kedolla. Ja tuolla kedolla ei ole muita kukkia laisinkaan. On vain presidentin oma valtakunnan sali, joka sinne on rakennettu keskellä ketoa. Tämän teeskentelijän te viette heti vaikka kakolaan. Te olette teeskentelijä. Hänkö? En ole kuullutkaan. Tiedän, että tulee linnasta. Autokuskina me oli Kaletti Tenho. Mutta eihän tuo herra edes näytä minulta. Hyvää päivää, herra konstaapeli. Stop. Mutta kun presidentti oli vielä puuseppä, niin vaimokin oli nuori. Niin se ammatti vanhentaa. Mutta eihän tuo herra edes näytä minulta. Tämän teeskentelijän te viette heti vaikka kakolaan. Kutsun saanko juhliin itsenäisyyspäivän linnan, että... Kuka siellä konstaapeli? Minähän olen kuitenkin Tritsadantri. Olenhan se Tritsadantri. Koska? Te olette teeskentelijä. Te olette teeskentelijä. Konstaapeli Dan Hervinen Beum ilmoittautuu presidentti. Olenhan sentään president. Olenhan Suomen ensimmäinen presidentti, jolla on housut jalassa väärinpäin. Kunto on huono. Olenhan sentään presidentti. Olenhan itsekin vain ihminen, kuten näkyy. Olenhan Suomen ensimmäinen presidentti, jolla on housut jalassa väärinpäin. Mihin se minun autokuskini nyt hävisi? Ettele tästä, kulkea. Hyvää päivää, herra konstaapeli. Pieni Suomen valtuutusten puolesta vahvasti näyttää siltä, en voi teitä toimittaa. Tarkastamaan perunadresidentin Agoholi Gunnon. Mihin se minun autokuskini nyt hävisi? Tässä ja nyt. Pidättekää tuo teeskentelijä. Kuka siellä konstaapeli? Minähän olen kuitenkin Tritsadantri. Gagolan kaltaisesta vankilaitoksesta vaan Bredrindin bennasta. Eläintarhasta karannut. Enää minä tuota tiennyt. Stop. Stop. Ja vastaan teidän turvallisuudestanne. Olenhan sentään presidentti. Minä olen aito Suomen tasavallan presidentti.
Minä oon residentti. Tämä on niin mukavaa vaihtelua. Minä kun istun linnassa kaiket päivät. Putkaan. Kas näin ole residentti mä vaan. On vain niin harvinaista, kun presidentti tulee maalle pienen paikkaamme. Ei ole täällä ketään julkisuuden henkilöitä käynyt, nyt on presidentin vuoro. Vaan eipä presidentti tätä selvinpäin kestänyt, on hän aivan tillin tallin. Päivää, mikä sinut tänne kirkonkylälle lennätti? Minun pitäisi tuo pupiaakasta ihan kohta, niin jos sulla jotain vielä on, niin nyt olisi hyvä aika ostoa. Thank you.
Joo, nähdään tuosta. Morjes. Otetaan se kypärä ensi kerralla mukaan ja yritetään sitten uudestaan, et ei tonne pätkälle ole mitään asiaa ilman kypärää. Tujen kevää.
kuuluu.